Tuntuu siltä, kun mä en olisi tehnyt yhtään mitään. Minä kävin Karibialla ottamassa aurinkoa. Ai siksi sä oot noin punainen. Mitä mä täällä teen? Mä oon missä Pikkurobo on? Pikkurobo on korjaamassa Nestorin virheitä. Kiitos tilauksestanne. Tervetuloa uudelleen. Iljaa! Nyt me juhlitaan joulua, joten antakaa minulle kaikki joululahjanne. Ei mulla yhtään. Mä unohdin joulun kokonaan. Mun kaikki rahat meni Karibialla. Mun uhkapelaaminen alkoi ja loppui Karibialla. Mä oon satsannut kaikki rahat mallumakkaraan. Mihin? Siis mun grilliin. Mitä mä täällä teen? Hiljaa! Eikö kukaan teistä ostanut minulle lahjaa? Joulua. Hyvää joulua! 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 Se on mun joululahja, joten näpit irti! Kiitos kun katsoitte tämänkin vuoden kalenterin. Hyvää joulua ja rauhallista uutta vuotta! Toivottaa koko Mämmikunniaan tiimi!